Samoin tuli tehtyä se työpäivä sitten ja nyt lähdettiin Vekka sieltä. Kun se laatotus siinä kohtaa on valmis, että sitten on seuraavaksi niiden laattojen saumaamissysteemi, mutta kyllä se siitä sitten. Täytyy antaa niiden vaan nyt kuivua rauhassa ja silleen. No niin. En tiedä, kun huomenna on se äitien päivä, että meneekö sinne sitten kukaan silloin, mutta kyllä mä luulen, että se kannattaisi kuitenkin, niin saisi nopeammin tehtyä. Mutta sinne menee monta viikkoa sen kanssa ja tota no, niin eihän siinä taas ole mitään järkeä pitkittää, kun voisikin hoitaa homman. Homma himaan. Kyllä. Tällaista tämä on välillä. Välillä pitää olla sitten tuolla ja välillä pitää olla siellä ja on kaiken näköistä pientä operoimista, mutta eihän sillä mitään voi. Kun niitä kumminkin siinä niitä kaiken näköisiä pikkujutskia on. Joo. No, edelleenkin on aika komeen näköinen ilma, kuten oli mennessäkin oli, niin nyt on vielä yhtä lailla. Paistaa vaan vissi aurinko sopivasti vastaan. Tästä tulee aika mielenkiintoinen juttu, mutta se taisi tälleen päin, niin jos se vähän auttaisi asiaa. Noi. Jep. Mennään tälleen reippaan oloisesti täältä pois, niin päästään kattoo, mitä sitä sitten pitäisi laittaa ruuaksi tänään, kun sekin homma on tossa vielä vähän niin kuin vaiheessa. Että ei ole vielä semmoistakaan hoidettuna. Oli kulma säätiedon suojelun muuten 10 seuraavaa päivää ainakin tämmöistä hienoa ilmaa. Ei tuolla nyt hirveen lämmin tälleen teepaidalla olla enää tähän aikaan päivästä, mutta niin muuten on ihan kyllä sellainen. Ei voi mennä valittamaan ruveta kauheasti. Olis huono. No niin. Mutta. Oli vähän pitkä päivä, kun tosiaan tämä päivä periaatteessa alkoi jo eilen, mutta toisaalta joo, ei se oikeastaan voi sanoa silleen, koska olihan tuossa kuitenkin muutama tunnin nukkuminen siinä välissä, että toisaalta joo, ei tämä nyt silleen niin pitkä ole, kun sitä ajattelee, mutta se vaan tuntuu, että se on ollut aika pitkä. Itse asiassa ei kyllä kauheasti väsytä vielä, että kyllä se 4 tuntikin varmaan aika mittakaan, mutta ei sehän 4 ollut, 3,5 varmaan, niin kyllä sekin varmaan ihan auto kumminkin, kun välillä on jäänyt vähän vähemmällekin, niin tää on ihan ok. Mutta sitten täytyy nyt tutkailla, että minkälaista kuvaa tuolta nyt sitten tuli, että mitä niistä voi pistää, mitä niistä ei voi pistää mihinkään. No se. Ei niillä kaikilla ihan ole sillä lailla. Kaikki ei ole sen tasoista, eikä kaikkea voi aina näyttää, mitä tapahtuu. Kaikki ei välttämättä halua noihin kuviin päätyä ja silleen ja tälleen sun. Täällä ollaan keskellä maaseutua menossa paikassa, jossakin paikassa X jonnekin. Ei vaan kyllä mä luulen, että aika moni ja kaikki tietää mikä kaupunki tai mikä kunta tää on, mutta että missä päin me siellä ollaan, niin se onkin sitten taas toinen kysymys. Taas siihen kohtaan, missä on sitä järvinäköalaa, että katsotaan, onko siellä hirveästi ihmisiä onkimassa niin, tai virvelöimässä, niin saako sitten otettua minkään näköistä kuvaa sitten. Siellä se onkin. Huomaa, että kevät on pitkällä, kun jäät on lähtenyt pois tästä. Tuo isommalla järvellä sitä jäätä kyllä vielä on, mutta täällä pienemmällä sitä ei enää ole. Kaikki jäät tähän meidän puolen rantaan tuolta isommalla järvellä, niin sen takia siellä ei oikein vielä pääse mihinkään. Tällainen tämä on. Nity. Hauki on varmaan joka lailla pitkälti kutenut, että ei se enää siellä ole, kun se on jään allehan se melkein kutee. Ja näin päin, kun se on
ehkä joku viikko pari sitten tai jotain tuommoista. Ainakin tuommoisissa paikoissa. Kyllä. Mutta täälläpä se on nyt kauheasti liikennettä. Mistä tässä näin, koska niitä ei välttämättä viitti kuvailla. Ihan jokaista kuitenkaan noista, etteivät he sitten tunnista itseään ja eivät he välttämättä siitä kauheasti tykkäisi, että ei oteta kaikkia kuitenkaan tuohon mukaan. Kun on kuitenkin sen verran pieni paikkakunta, että ihmiset saattaa tunnistaa, jos he löytää itsensä tuolta. Ja emme halua mitään kauheita reklamaatioa siitä asiasta, että me ei mene kuvaamaan meitä salajuttuja. Koska siinä ei taas ole mitään järkeä semmoisia asioita tehdä. Näin. Mutta kohta ollaan tuolla keskustassa ja silleen. Ja ai, tässä oli tää kohta, missä pomppaa taas. Kun tässä oli ehkä tämmöstä vesijohtotyömaata, niin tässä vähän pomppaa. Nyt ollaan keskustassa. Täällä ei saa ajaa kuin 40. Täällä oli aamulla ollut kulma. Silloin kun mä tulin tänne aamusella, niin sitä ennen oli ollut puhallusratsia, että onneksi en ollut se sillä kohtaa liikkeelle, että jos ne olisivat ottanut noita nopeuksia, niin siinähän oltaisiin jääty sitten kiinni. Kiinni ylinopeuksista, juu. Ja taas tonne alas taas välillä. Kivasti paistaa vastaan. Näin, kivasti. Kyllä siitä hyvä tulee. Vähän mutkikas se on, mutta eihän siinä mitään. Monet sormet täällä on edessä taas. Kato, siinä meni oikein junakin. Siinä meni paikallinen pikkujuna. Itse asiassa Helsinkihän tuo juna tosta menee, ettei se mikään paikallisjuna ollut. Mutta ei siinä myös paikallinen kyllä, että se pysähtyy näillä pikkuasemillakin. Mutta. Kun lähes tulkoonkaan kaikki noista ei pysähdy kyllä tässä. Ei tietenkään, koska täällä ei enää ole rautatieasemaa, niin eihän ne tänne pysähdy. Kaksi herraa avomallisella bemarilla, en tiedä ketä oli, tai varmaan olisi, jos olisin kattonut paremmin, mutta ei otettu heitäkään kuvaan tuohon nyt kuitenkaan. Se ei ole realistisen reilua, koska täällä ei kuitenkaan tollasia autoja taas hirveesti ole, niin kaikki olisi tuntenut toisensa ja itsensä siitä. Näin, mutta lopetetaanpa tähän kohtaan ja jatketaan matkaa ihan ilman kameraa, niin ei tule sitten mitään ajettua mettään tai mitään vastaavaa tässä kohtaa. Muun muuta sanoo, että lauantai-illan jatkoa nyt sitten vaan, missä tilassa kukakin sitten ja missä päin onkin. Että ihan hyvää lauantaita joka tapauksessa.